kaikille, varsinkin Horselle, elikkäs siitä videosta, siitä Petsi-esittely. Se ei suostu lataamaan, siinä menee vielä, se niin kuin nostaa sitä moneen tuntiin koko ajan, eikä se suostu lataamaan sitä. Joten sitä ei tule tälle tilille ainakaan 2 viikkoon. Anteeksi Horse, mutta ei sille voi mitään. Se on ladannut koko yön, koulupäivän, koko illan, eikä se ole vieläkään ladannut sitä, joten meillä on 1 pulma vain. Ja anteeksi tosi paljon Horselle ja muillekin, kuka sitä odottikaan, niin joo. Mutta en voi sille mitään, että se ei lataa, mutta viikonloppuna Horse tulee meille yöksi, niin silloin tulee spesiaali. Ja niin, jouluspesiaali ja tälleen, mutta toivottavasti ne piristää teitä ja varsinkin Horsea. Ja mä teen ehkä Petsi-esittely Horsen kanssa joku toinen kerta, mutta ei Horse sitten ainakaan viikonloppuna silloin, kun sinä tulet, koska mä en ainakaan laita sitä, me voidaan kuvata se valmiiksi, mutta mä en ainakaan laita sitä sitten YouTubeen vasta silloin joskus joulukuun jälkeen varmaan. Mutta kuitenkin muita sarjoja tulee ja yms. Mut joo, tällaista infoa taas tällä kertaa. Viimekin kerralla tein infovideon, mutta joo. Mutta eiköhän tässä mitään muuta ollut sitten mulla, mutta rakastakaa ihmiset toisianne. Moikka!